Tuu jo. Hei, näetkö se sama kuin mä? Mitä? Joo. Kissa ja koira. Moi. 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 Mitäs te täällä? No eipä mitään. Mietitään jotain kiinnostavaa tekemistä. Ei täällä ole yhtään mitään tekemistä. Voitteko te uskoa? No ei voida. Koska me keksittiin teillä just hyvää tekemistä. Mitä? Te voisitte... Me voitais antaa taikavoimat teille ja me koulutettais teitä. Joo. Ja siis... Samaan niin kuin kun koulutamme. Siis... Me saadaan meidän työpaikan johtaja takaisin. Onks tää oikeesti joku jännä juttu? Onko? Älä muhun nojaa, mä en oo sun vaimos. Kyllä mä sen tiedän. Niin käykö? Käy. Mulla ainakin. No, mullekin. Ja meillä sanottiin just istuva kissa ja joku puuderi. No teille kävi tuuri. Mä oon Charlotte ja mä oon Flora. Mä oon Meri. Ja mä oon Roosa. Teissä on R. Siis on mussakin. Mä oon ainoa varmaan. Mä tykkään maata. Okei. Me vähän lennellään ja kaikkea. Toi lennättää mua. No. Sitten. Mennään tonne päin juttelemaan. Tässä on tätä keltaista. Selvä. Tuuks te? Tässä on aika paljon kiviä. Mä lennän, kiitti. Joten hyvä, että teille käy, koska se on meidän ainoa keinomme. Kuunteleeko te? Mä kyllä kuuntelen. Mikä ton nimi oli? Charlotte. Älä yritä esittää lumoutunutta, koska mä on lumattu jo. Ootko? Sainpas sen aika hyvin. Lepakot, mitä lepakot? Oho, varmaan sattuu. Niinpä. Mut kyllä se siitä niinku herää tosta lentotterista. Niin, kyllä toi sieltä maasta nousee. Onks se kunnossa? Joo. Pikku juttu vaan. Mä alan nyt nukkumaan ja ei saa tulla häiritsee. Okei, se sanottiin, ei saa tulla häiritsee. Sepä kivaa. Meidän piti kouluttaa. No. Selvää. Mä tuun ihan kohta. Mennään vielä reunempaa kattoo tonne. Mitä ihmeellistä on maassa? Se on niin kaunista ja silleen. Nyt sattuu, mä jäin kovaan paikkaan. No, yritän lentää sieltä. Niin just. Mut siinä taikavoimajutussa teidän pitää niinku totella meitä. Siis taikavoimilla, kun teissä on vähän taikavoimaa ja meissä. Selvä, ja mitä muuta? Sitten me ohjaamme sinua. Te voitte lentää. Jipii! No, sehän on ihan kiva juttu. Au, sattuu! No, minä käyn katsomassa.
Meri, nouse ihan oikeasti sieltä ylös. En mä pääse. Tässä on liukasta. Ihan liukasta. Kamalaa. Ouch. Meri. Joko sä tuut? Meri. Ai siellä. Et sä oo mitenkään jumissa. Sä vaan makaat tämmösen ison kiven päällä. Niin. Onko se tarkoitus vai? No, joo. No, voi pyhä. Tuu tänne. On niin kiltti. No kun mä haluun nukkuu. No voi että, mut kun sä et voi nukkuu. Tuu nyt tänne. Please. Tänä, ota sut sieltä. Et sä voi. Voinpas. Tule ihan oikeasti sieltä pois. Mut kun mä en haluu. Meri. Sori tytöt. Ei mitään, me tässä vähän ootellaan. Kiva, että ootatte. Sainpas sut. Ja nyt sä voit lennättääkin mut tonne ylös. Mene omilla tavoillas. Siis nyt. No niin. Mä sain Merin takaisin. Kiva, kun se tippuu. Ha. Vaan, joo. Meri on vähän tommonen. Ite oot tommonen. Saaks mä olla täällä hetken? Okei. Mut meidän pitää kouluttaa nyt nää. Kummen mä otan? Ota mut. Saaks mä jonkun pönttöpään? Okei, rakki, tänne. Mä en oo rakki, sankin hokki. Mä tuun tän kaa. Oi, mä tykkään kissoista. Ja mä tykkään koirasta. Niin mäkin. Okei. Ai niin, ensin silmät tekee. Hei, mun pitää antaa. Näin. Sitten täytyy hetkinen. Wow. Wow. Sori, toi meni vähän pielessä. Joo, meidän täytyy teidän täytyy kouluttaa. Niin täytyykin. Odotas. Ota kivi siihen eteen. Wow. Hienoa. Hyvä. Minä olen kouluttanut jo Floran. Minä vasta aloitan Charlten kouluttamista. Hyvä. Noin. Sattuiko? Ei. Minäkin koulutin Charlten. No sitten olemmekin valmiit ja huomenna karsiapäivä. Tiedän sen. Mutta mennään. Ei kai vaan. Ai. Puhu ihan tavallisesti, Flora. Selvä. Tule, Chalte.
Tuletko? Joo. Ihan kamalaa. Joudutaan koulutukseen. Me oltiin jo, mutta kamalaa.